Paavo Puntuota tässä moi ja tervetuloa tekemään kaupallista yhteistyötä Kempin kanssa. Tässä on aivan super hitsauskone Kemppi X5 pussilla. Tämä video olisi ihan kuolettoman tyylissä, jos mä menen tuon koneen valikoita läpi. Tässä oikeastaan enemmän niin kuin ainakin mua itteni kiinnostaa, että mitä mun kaltainen tyyppi tuosta koneesta hyötyy. Eikä vähän niin kuin miten sitä käytetään ja miten sitä hyödytään. Lähdetään sillä kulmalla videossa eteenpäin. Tämä X5 on puussihitsauskone. Mitä ihmettä se meinaakaan? Mä kuvittelin vielä ihan viikko sitten, että puussihitsauskoneet on oikeastaan alumiinihitsauksessa se oleellinen juttu. Niinhän se on, koska tavallisella ei pysty hitsaamaan. Mutta sitten sen jälkeen teräksen hitsaamisessa mä en oikein nähnyt, että mikä juttu se on. Ja hei herra jesta, mä oon nyt niin kuin hitsannut täällä näin ja mä oon ihan totaalisen ihastunut tähän vehkeeseen. Mähän oon hitsannut tällaisella Kempin Velcro-osella, vesijäähytteinen 350 van mikki. Mä oon ollut tosi onnellinen. Mä kun pääsin tällä hitsaamaan, niin ai herra jesta, mä olin onnellinen, kun mä olin ns. Tavallisia mikkejä aikaisemmin hitsannut. Sitten kun mä sain tän näin, niin mä olin, että tää on ihan taivas. Sitten sen jälkeen, kun mä oon hitsannut tuolla noin, niin totta kai, että mä haluan koko ajan tehdä parempaa laatuun nopeammin. Niin mä olin sitten pohtimaan tossa, että 20 vuotta kehitystä, niin kai on Lahdessa jotakin hyödyllistä saanut tehtyä tuota kehityksessä. Niin mä ottelin yhteyttä tuonne Kemppiin ja kysäsin sieltä itselleni lainaan tällaista superkonetta. Mulla on myöskin tässä itässä, mitä muutakin mulla itässä käytössä, mulla on Kempin beta-kypärä. Eli jos joku muuta pohtii, että mikä on beta ja zetan ero, niin betassa on tää läpinäköluukku ja Zetassa taas, niin siinä ei ole tuota luukkua ollenkaan, vaan siinä on niinku aina toi kiinni. Ja mulla tässä tuuletin, eli sitten mulla on Kempin hanskat ja myöskin tällainen lisäkahva Flexlight. Sen saa kiinni tohon noin, jonka jälkeen saa kivempaan asentoon ton koneen. Tällaisia varusteja lähdetään hommassa eteenpäin. Tämä X5 on pulssikone. Ja nyt sen jälkeen monet alkaa pohtimaan, että mikä ihme on pulssi. Että mitä se on minulle. Niin pulssi on sellainen, että kun normaalisti kun hitsaa tuollaisella koneella, niin siinä on kylmäkaari ja kuumakaari. Se tulee jännitteiden mukana. Ja sitten sen jälkeen, kun hitsaa tuolla niin kuin kylmäkaarilla, niin se on niin kuin, vähän niin kuin pienemmällä viiralla tulee sellaista. Ja sitten kun kovemmalla viiralla, niin se niin kuin tasoittaa, ne tekee tasaisempaa jälkeen. Kumpikaan ei ole aina täydellinen, niin pulssikone vaihtelee sitä koko ajan ja tekee sitä aika fiksusti. Eikä täällä on tällainen virtalähde, mikä pystyy tosi nopeasti vaihtamaan hitsausjännitteitä, amppeereita, kaikkea. Tuollaiseen vanhaan koneeseen ei pysty tekemään, eikä tämä uusi virtalähde mahdollistaa ton kaiken hienon, mitä täällä ylhäällä oleva tietokone taas sitten sen jälkeen tekee. Lähdetään sitten tekemään hommia, niin se vie vielä paljon paremmin. Eli tässä on Megamaxin teli. Ekana mä lähden hitsaan noita koloja. Niin mä käytän siihen mun pulssi, sit se mulla on Vise Fusioni siinä ja kraaterin täyttö. Mä ekana täyttelen noitosta pois. Katsotaan toi kraaterin käyttö. Eikä jos huomaatte mitä mä teen, niin mä vedän kahvasta. Sitten sen jälkeen loppuun mä vedän kahvan, mulla on nelitahti, vedän kahvan pohjaan. Sit alkaa kraaterin täyttö ja sit kun mä vapautan, niin sit se loppuu. Niin mä teen tohon nyt kaksi, että mä teen toisen kraaterintäytöllä ja toisen ilman kraaterintäyttöä, niin nähdään se ero. Tuossa näkyy, että tuossa vasemmalla puolisossa on se monttu. Eli kraaterintäytöllä siellä loppuhan tulee saada erilainen ääni. Vama kuulee siitä. Huomaatte muun tässä, ei ole kauheasti roiskeita. Niin siellä saa se niinku täytettyä. Eikä pikku tietokoneohjelma ratkaisee ongelman. Näitä perussivuja mä vedän, että on ihan niinku pulssi voice fusionilla laske menemään. Eikä
tossa ei ole kauheeta rakoa. Jos on iso rako, niin mä tuun kohta vaihtaa toisen ohjelman, mutta noita mä vaan toinen kuin toi valtaosin toi työmoodi, millä mä vetelen tässä nyt näitä läpi. Nyt on seuraava ongelmakohta. Elikkä tossahan näkyy aika iso rako. Ja jos mä tuuttaa sinne täydellä potkulla, niin se menee niin pienenä sumuna, niin se ampuu tosta vaan läpi tonne telin sisälle. Elikkä nyt täytyy tehdä jotakin. Niin nyt mä vaihan tuplapuussin, koska kuulette sellaista vähän aaltoilevaa ääntä. Niin tuplapuussilla taas sitten, niin siinä tulee hetkittäin niin kylmää kuitenkin, että se niinku suostuu ottaa ton niinku, vähän niinku täyttää tota rakoa tosta. Ja sit sen jälkeen taas puussilla kaunistetaan. Mä kylläkin hitsaan, nää toi niin syvä, että mä hitsaan ne useammassa vaiheessa, mutta otetaan taas uusi ohjelma käyttöön. Tuplapuussi. Noin ongelma hoidettuna, eikä siellä oli oikeesti näki kun hitsasin, niin siellä oli iso rako. Niin toi ihmeellisesti pumppas sen, niin mä sain nyt ton, nyt mä vedän tästä tavapuussilla ton taas kylläkin täytän tosta noin. Mut se on niin aika mahtavaa, että tosta niinku taas tietokone tehty erilaisiin ongelmatilanteisiin ja sit sen jälkeen niinku, jos olisi täydellinen kappale, niin eihän nyt mitään tällaisia tarvis. Jos olisi aina helppoja saumoja, niin yksi ohjelma suunnilleen riittäisi, mutta sitten aina kun kappaleissa on haastekohtia, niin sitten on erilaisia ohjelmia, millä ne haastetilanteet pääsee voittaa. On tää kyllä ihan järjettömän hieno vehje. Mulla tossa on vaikea sauma, elikkä tää levy täytyy saada tänne hitsattua, ja sinne ei oikein pääse mitenkään fiksusti. Niin, nyt mä otan taas erikoisohjelman käyttöön, elikkä Vice Penetration, hienosti lausuttuna, 188 ampeeria, riippumatta mistään. Elikkä kohta kun mä lähden hitsaamaan, niin mä lähden tulemaan sitä työntävällä tästä suunnasta. Mut mä en pääse oikein tonne, mä en pääse sit millään hyvin työntämään, se niinku vaan menee ihan mahdottomaksi. Niin, toi kone pitää siitä huolen, että mulla onnistuu taas noin, elikkä erikoistilanne, erikoisohjelma käyttöön. Se onnistu, toi on kauhean hassuu. Mä itse otin nyt tän lisäliipasimen pois käytöstä. Sen saas takaisin taas tohon. No ehkä se oli vaan niinku asento. Yleisesti mä oon huomannut, toi on kivempi. Mut tossa taas niin otin vaan sen pois ja sit kohta heitän sen takaisin paikoilleen. Ei se ihan täydelliseltä näytä, mutta hyvältä se näyttää. Eikä tossa toi sai hitsattua, erilaisia erikoisohjelmia käytin. Mä kylläkin veikkaan, että mullahan tulee olemaan toi pulssi ja visefusioni, mitä mä tuun valtaosin. Se tulee olemaan iso osa ajasta, mitä mä tuun puskemaan. Ja mä veikkaan, että mun hitsauslaatu tulee paranemaan. Onhan tääkin niinku, tää on hyvä, mutta eihän se koskaan ihminen ole tyytyväinen. Niin sen jälkeen mulla on nyt ajatuksena tehdä toinen video ton koneen kanssa. Ja siinä videolla mä hitsaan ihan älyttömän kasan kampetta. Koska mä tiedän sen, että kun mä oon hitsannut vaikka 10 teliä, niin sit sen jälkeen mä alan niinku oikeesti pääsee tohon sisälle ja ymmärtämään, että mikä ton koneen idea onka. Ja tää videohan on tehty kaupallisessa yhteistyössä. Homma lähti siinä, että mä laittelin tonne Vakempille sähköpostiin ja siinä oikeastaan kysäsi, että saisiko tuollaista niin kuin konetta lainaa, voisi tehdä videota ja hitsata. Ja sitten sen jälkeen laitoin, että jos haluatte, että mä teen koneesta kunnon esittelyn, niin sitten olisi joku pieni kaupallinen yhteistyö, olisi kauhean kiva. Ja sieltä sitten tuli ihan niin kuin fiksusti sit suhtautuvat muhun ja toivat koneen. Ja iso juttu mulle tässä on tämä ylivoima, että mä saan tämän koneen. Ja mä teen nämä kaksi videoa, mitkä on sovittu, niin mä heitä kaupallinen yhteistyö, sitten sen jälkeen, jos mä jotakin muita nyt tässä kuvailen ton kanssa, niihin mä en laita, koska ne ei enää teknisesti ottaa kaupallista yhteistyötä. Koska en mä nyt kaikkea, mitä mä hitsaan, niin se on nyt hyvä raja siinä. Eikä mullahan, niin joo, jos joku nyt pohtii täällä, että kannattaako tätä konetta, niin sanon, että tällä kokemuksella, niin
Mulla tulee kyyneli silmästä sillä hetkellä, jos toi katoo toi kone täältä. Täytyy taas kysyä sitä, että mihin hintaa toi irtoisi, koska toi oikeasti. Vähän niin kuin sitten, koska se mikä tässä on isona etuna, niin tossa, en tiedä huomasitteko, niin kipinöitä ei lentänyt yhtään. Mulla vaatteilla ei tullut mitään, niin jos ei tulisi säteily, toihan siis ihan järjetöntä toi säteily, se polttaisi nahkan, niin tota voisi tehdä T-paidassa. Ei se, että mitään kipinöitä lennä. Se on tosi siistiä prosessia. Ja sitten sen jälkeen, mitä se meinaa, niin mähän olen optimoinut, että miten hyvä mä oon hiomaan, mikä hiomalaikoilla. Niin tuossa oli tässä aika vähän hiottavaa, koska niitä roiskeita ja sitten toinen kanssa, kun mulla ei niitä hitsaussuoja-aineita, laitoin spreijasin, niin ei tohon tarvitse spreijata mitään. Eikä tässä tulee säästöjä siinä, eli ei tarvitse aineita ja myöskin hionta-aika vähenee huomattavasti. Ja tämä nyt sanoo, niin kuin, no, mä tuun kellottaa, mä teen tässä näin, niin kuin mähän tiedän paljon mulla noissa perusteleissä, mulla on hitsausaika ja paljon hionta-aika, niin mä nyt kellotan sitten, katson, että mikä se ihan oikea muutos on. Koska mua itteni kiinnostaa, että toi kone on kalliimpi, toi ihan niin kuin hieno vehje, niin sitten sen jälkeen, että se, miten se takaisinmaksu meneekään. Mutta toki niin kuin, jos teillä on niin kuin palkattuja ihmisiä, niin sanoisin, että hitsaajan saaminen tuolle vehkeelle on paljon helpompaa ja kivempaa, koska aika harvat rakastaa sitä, että huonolla vehkeellä kauheasti kipinä suihkussa hitsaamista. Niin kyllä toi nostaa myös työntekijätyytyväisyyttä. Eli tällä kokemuksella suosittelen. Ja jos otatte Kemppiin yhteyttä, niin sanokaa Paavolta terveisiä. Niin Kemppi tietää, että joku on katsonut mun videota ja saavat myytiä, koska tähän ihan rehellisesti, tämähän mun ja Kempin yhteistyössä on sellainen rehellinen pohja, että ne antoi mulle vehkeen lainaan ja antoi mulle kampetta, ja sitten sen jälkeen ne totta kai toivoo, että ne myyisi koneita enemmän. Ja jos sulla taas saat töissä paikassa tai yrittäjänä, ja on jotakin, mikä on mulle sopivaa, tämän tyyppistä kampetta, niin kannattaa ottaa yhteyttä. Mä en ole kauhean aktiivisesti hakenut kaupallisia yhteistyötä. Eikä jos mä teen jotakin, niin mä en yösäköäkään, mä en laita, kun otan nyt trukin akkuun, niin en mä siihen mitään alkanut laittaa, että hei, saisiko jotakin alennuksia, kun teen videoita tai mitä. En tuhlaa aikaa. Mun päätyö on tehdä koneita, mä haluan tehdä niitä tehokkaasti. Mun päätyönä ei ole tehdä yhteistyövideoita, mutta sitten taas niin kuin tämän tyyppinen, tämä oli ihan niin kuin täydellinen yhteistyö mulle. Eli mä halusin kokeilla tota, sopii täysin mun toimintaan, sopii kaikkeen muuhun. Niin. Joo. Mutta tällainen video. Me nähdään seuraavaan videoon, mä hitsaan siinä paljon. Moi.